Tänään tehdään kutsukauneuteen teemakuvaaja, mallina ihana Julia jälleen kerran. Kutsukauneuteen on siis kauneuskampanja, missä paljon hyviä tuotteita, tarjouksia, syksyn uutuuksia. Ja nyt sitten tuohon tämän kampanjakuvan ja teemakuvan silmämeikkiin myöskin vähän uutta näkökulmaa. Ollaan syksyisissä tunnelmissa, mutta ei mennä minnekään vahvoihin, syviin ja tummiin smokeyeismeininkeihin. Vähän enemmän tämmöistä haute couture-lukkia, eli vahva silmä. Siellä tulee olemaan aika näyttävä rajaus, mutta ennen kaikkea siellä tulee olemaan hyvin, hyvin näyttävä tuo luomivako. Ja mä rupean sitä puuhailemaan, niin katsotaan mitä syntyy. Silaus eli eyeliner on silmässä ja sen jälkeen ei muuta kuin ruvetaan kuvaamaan.